Moikka. Mä uskon, että harvoin missään TikTokissa tai Facebookissa ihmiset näyttää sitä, että kun toisen ihmisen suru koskettaa sua tosi voimakkaasti. Mutta todellisuudessahan se on niin, että sä pystyt kokemaan sitä surua sen oman maailman kautta ja sulle sitä menetyksen tunnetta jonkun oman menetyksen kautta. Ja sitten tavallaan se toisen ihmisen kohtaama menetys on tavallaan lupa itkeä. Ja tänään mä kohtasin semmoisen hetken, että toisen menetyksen kautta mä tuli ihan älytön surun puuska siitä mun pojan poismenosta. Ja se, että mä kannoin sitä kipua 16 vuotta mun sisällä. Ja se, että yksi kaikista tärkeimmistä tunteista on kuitenkin se, että antaa itselle luvan myös surra. Ja sureminen on äärettömän raskasta ja semmoista uuvuttavaa. Mutta kun mä opin tietää sen, että jokaisen kivuliaan tunteen jälkeen me vihdoin, tai sen kokemuksen jälkeen me myös pystytään tuntemaan sitten semmoinen hyvä fiilis. Ja sen mä oon kokenut tässä toipumisen aikana hyvin voimakkaasti. Tänään vähän tämmönen surullisempi aamusessio, mutta tääkin menee ohi. Kiitos, että kuuntelit.